Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä teen teille pizzataikinaa ja mä näytän miten se tehdään. Mä käytän tämmöstä pizza-appia ja mä lasken sillä noi taikinaan tulevat raaka-ainemäärät. Ja mä haluan tällä kertaa tehdä 4 taikinapalleroa eli 4 pizzaa. Tuohon appiin syötetään tosiaan montako taikinapalloa haluat, minkä kokoisia niistä haluat. Sen jälkeen mikä on sun niin kun kohotusaika, paljon kohotat kylmässä ja paljon lämpimässä ja sitten lämpötilat. Sen jälkeen se laskee sulle raaka-aineiden määrät valmiiksi. Mulla on tässä noita 00 jauhoja, sitten mulla on merisuolaa, hienoa hiivaa, kuivahiivaa, mitattuna valmiiksi myöskin. Sitten mulla on kylmää vettä ja se on tärkeää, että se on kylmää vettä. Astiana mä käytän tämmöstä Ortex-astiaa, mihin mä teen ton taikinan. Tää myyään kannella, maksaa noin alle 10 €. Tuohon mahtuu isompikin taikina. Ensimmäisenä mä lisään tonne astiaan tämän kylmän veden. Sen jälkeen mä laitan sinne tän hiivan. Sitten siirretään toi suola odottamaan myöhempää käyttövartoa, sitä ei laita tosiaan nytte. Sitten me sekoitellaan tää hiiva tänne kunnolla tänne veteen ja sitä ei saa jättää tonne reunoille missään nimessä, koska se hiivan määrä on niin pieni, että jos sitä menee hukkaan, niin tää taikinakaan ei kyllä sitten onnistu sillä tavalla kuin pitäisi. Ei tarvi mitenkään ihmeesti sekoitella, kunhan se kaikki hiiva on siellä veessä ja siitä tulee semmoista ruskean väristä nestettä. Sen jälkeen me lisätään osa jauhoista. Mä en ihan hirveän tarkkaan mittaile, että mikä on osa. Mä vaan laitan sinne sopivan verran. Sen jälkeen taas sekoitellaan niin, että toi kaikki jauho sekoittuu tonne eikä jää semmosia jauhopalleroita. Vispilällä toi sekoittuisi kaikista parhaiten. Sen jälkeen kun me ollaan sekoiteltu se ja ne jauhopalleratkin on sinne tasaantunut, niin sit tulee vähän semmoista lettutaikinan oloista. Tommosta samettista juttua. Ja sitten kun tää alkaa olemaan valmis, niin me jätetään tää tähän nytte 10 minuutiksi. 10 minuutin jälkeen siinä pinnalla pitäisi näkyä ihan pieniä kuplia. Jos siinä ei näy minkään näköistä liikehdintää, niin kannattaa katsoa tosiaan, että eihän sun kuivahiiva ollut mennyt vanhaksi. Sen pitäisi aktivoitua siinä. Mitään turpohiiva juttuja siinä ei näy, että älä häiriinny ja ihmettele, jos ei se nyt kuplimalla kupli. Sen jälkeen lisätään nämä loput jauhot tänne sekaan. Ihan ronskisti sinne vaan ja suoraan kannattaa kyllä alkaa vispaamaan jollain muulla kuin tommosella kapulalla, että se menee aika tommoseksi taikinamaiseksi heti, jotenka ronskisti sinne vaan puhtaat kädet sekaan. Ja vaivaamaan niin, että toi jauho on tonne sekoittunut kunnolla. Ei tarvi kuitenkaan vaivaamalla vaivata. Ja älä mene lisää jauhoa. Vaikka se näyttäisi jossain vaiheessa kosteelta, tässä vaiheessa kuten näette, niin kuivalta. Älä lisää vettä, älä lisää jauhoa, älä tee mitään, jos teet tällä ohjeella. Älä ainakaan vielä. Sen jälkeen, kun sä oot sekoittanut ne kaikki, niin se taikina pitäisi olla semmonen, että se ei jää oikein käsiin eikä mihinkään muuhunkaan kiinni. Se pitäisi olla tommonen ton näköinen suurin piirtein. Ja siihen voi laittaa nuo viimeiset taikinapalat käsistä, mutta se ei pitäisi jäädä kiinni. Laitetaan se takaisin tonne kulhoon ja annetaan olla sen siellä tunnin verran. Siihen laitetaan taas kansi tai sitten joku pyyhe. Mikä tahansa, kunhan joku tulee päälle siihen. Nyt kun me ollaan odoteltu se tunti, niin voi ottaa tää kansi tästä pois. Tässä Ortexissa on tosi kätevä tuo, se ei päästä sinne ylimääräistä ilmaan, mutta ei ole täysin ilmatiivis. Tää taikina on täällä vähän pullistunut ja siihen kun koskettelee, niin käteen ei jää mitään taikina palasia. Mä otan semmoisella lastella irti tuolta, sen voi ottaa käsin tai millä tahansa. Älä kaavi noita kuivuneita reunoja tuolta. Mä otan tuolta vaan noi tuoreet taikinat mukaan. Mä en suotta myöskään pesettä sen välillä, koska se vaan kuluttaa turhaa mun mielestä vettä ja astianpesuainetta. Kuten näette, niin tää ei tartu käsiin eikä tartu tohon pöytäänkään. Tää on tämmönen taikina
palaa. Pikkasen jää, mutta ei mitenkään ylimääräistä. Helpon näköistä edelleenkin työstä. Levitetään se tolleen ja nyt laitetaan tää merisuola tänne. Tätä ei laita aikaisemmin eikä myöhemmin, se laitetaan tässä vaiheessa. Syynä on se, että toi suola imee nestettä. Ja me ei haluta, että se imee sitä nestettä missään vaiheessa aikaisemmin. Ja se myös tappaa hiivan, joten laitetaan se suola tässä vaiheessa. Sen jälkeen aletaan vaivaamaan. Tyyli on melko vapaa. 20 minuuttia pitäisi vaivata, niin suosittelen, että et lähde heittelemään ja tekemään hirveellä tahilla alussa, koska 20 minuuttia on pitkä aika vaivata. Ja se 20 minuuttia pitää vaivata. Sä voit myös vaivata tuolla yleiskoneella, mutta mä en ole itse koskaan tehnyt sitä, niin mä en saa sanoa, miten se käyttäytyy. Mutta ei 10 minuuttia, ei 5 minuuttia, ei 15 minuuttia, 20 minuuttia. Mä yleensä vähän pyörittelen tätä ja se ei pitäisi jäädä vieläkään käsiin kiinni. Ja se vaan paranee, mitä pidemmälle sä sitä vaivaat. Ja yleensä se, jos se oli tuossa alussa kostea, niin se kosteus häviää siinä 20 minuutin aikana sen suola-ansiosta, mutta myöskin sen vaivaamisen ansiosta. Se alkaa tulee sitä sitkoa, jotenka se ei pitäisi tarttua, tai tarttuu tuossa loppuvaiheessa vielä vähemmän mihinkään kiinni. Mä vaivaan yleensä tällä tavalla tuossa alussa niin kauan, että se suola on kunnolla siellä sekasi. Sen jälkeen mä alan jossain vaiheessa tekemään semmoista pitkulaista taikinapötköä ja alan vähän heittelee sitä tuohon pöytään ja nostan sitten sitä taikinaa tuonne taikinan sisään uudelleen. Tää on kuitenkin vähän raskasta ja koska tää on 60% taikinaohje, niin tää ei oo ihan niin helposti työstettävää kuin vaikka 65. Ja jos noin luvut ei sano mitään, niin ei mitään hätää. Se on ihan normaalia. En minäkään alun perin tiennyt, mitä se tarkoittaa. Se liittyy siis siihen, että kuinka paljon sulla on tosiaan sitä jauhaa ja kuinka paljon sulla on vettä suhteutettuna toisiinsa. Jos jätä taikinaa tohon, niin ei mitään muuta kuin kyytiin vaan ja lisää vaivausta. Kyllä se sinne menee. Kuten sanoin, tyyli on vapaa. Teen niin kuin teet, kunhan jaksat tehdä sen 20 minuuttia. Nyt tää taikina on mulla tässä valmis. Tää on ihan erilainen kuin silloin alussa, sen 20 minuuttia ennen. Ja nyt mä tosiaan teen tästä tämmösen taikinapalleron. Elikkä pidän toisella kädellä kiinni ja toisella työnnän tonne pallon alle tätä taikinaa, jolloin siitä tulee tämmönen nätti pallero. Tää vaatii vähän treeniä ensimmäiset kerrat, mutta kyllä se sitten alkaa sujuu, kun tarpeeksi monta kertaa tekee. Sä voit myös heittää sen sinne kulhoon, jos sä haluut, mutta mä teen tälleen, niin siitä tulee paljon tasaisemman oloinen siitä taikinasta. Ja tosiaan tänne samaan kulhoon, älä edelleenkään revi noita taikinan jäämiä tältä pois. Sinne vaan. Ja kansi päälle tai se pyyhe päälle. Ja sitten taas odotellaan tunnin verran. Ja kannattaa tosiaan katsoa, että toi kansi on kunnolla kiinni, koska mulla jää ainakin tonne tämmönen rako. Ja sinne ei saisi mennä ilmaa. Se pitää katsoa, että ei jää mitään rakoja. Mutta tosiaan tunnin verran taas nostatellaan tätä. Tunti on taas vierähtänyt ja täällä se taikina taas hengailee täällä kannen alla. Se on nätin näköinen, sileäpintainen. Nyt kun otat sen taikinan pois tuolta, niin varo taas, että et ota noita kuivia kökkeleitä tuolta pois. Ja se taikina pitäisi olla tämmönen sileäpintainen, ei jäädä kiinni mihinkään. Käsiin ei pitäisi jäädä juuri mitään. Ja mä käytän semmosia niinku kohotusastioina näitä Ortexin pakasterasioita. Kannattaa käyttää tämmöisiä hyvänkokoisia astioita, koska se taikina ei saisi kuitenkaan liiaksi sitten levitä esimerkiksi sivusuuntaan. Mä leikkaan tästä suoraan 4 palaa, koska mä tiedän, että mä teen tässä 4 palleroa. Jos mä teen isompaa taikinaa, niin mä yleensä punnitsen noi pallot suoraan. Toki mitä enemmän tekee, niin sitä niin kuin varmemmin sä tiedät jo melkein käsituntumalla, että minkä kokoinen se sun pallo on. Mutta mä en nyt ala punnitse, koska mä haluan 4 palloa. Mutta voit punnita.
Sen jälkeen me aletaan tekemään samaa kuin sillä äskeisessä vaiheessa, eli otetaan kiinni ja työnnetään taas tuota taikinaa tonne pallon alapuolelle. Sieltä voi kuulua vähän sellainen ilmaa. Ja tavallaan, että se ilma nousee tuohon päälle. Sä voisit varmaan taas, jos sä haluaisit, niin heittää ne taikinat vaan tonne kuppiin, mutta mä tykkään tehdä niistä tämmösiä palloja. Se tekee vielä sit taikinasta uudelleen tasaisen. Tosiaan tässä vielä näkyy, että miten ne työnnetään tonne alas se taikina. Sitten jokainen pallero tämmöseen omaan kuppiin. Sä voit laittaa myös semmoseen lakeeseen asti ja näitä monta vierekkäin, mutta mä en sit tykkään pitää noissa kupeissa. Ja jos tosiaan liian laaja kuppi, niin se taikina lähtee leviämään sivulle päin. Jos se on liian matala, niin se ottaa kanteen kiinni. Että harjoitus tekee siinäkin mestari. Mäkin on käyttänyt monta kertaa huonoja kuppeja, ja joutunut vaihtaa seuraavalla kerralla parempaa. Jos jollekin pitäisi muistuttaa, tai että mikä toi muistuttaa tuo taikina, niin vähän semmonen iso grilliherkku siihen, ja tossa tosiaan näkyykin tommonen ilmapallora vielä. Mutta tosiaan semmoista isoa grilliherkku siihen, niin ehkä vähän muistuttaa toi, ja se pintakin pitäisi olla melkein yhtä silleen siinä vaiheessa. Ja sitten tähän laitetaan vielä lopuksi tosiaan tää öljyä. Eli tähän taikinaan ei itsessään tuu öljyä, niin sivellään nämä taikinapallerot tällä öljyllä. Ei upoteta niitä öljyä, vaan tolle kevyesti sivellään. Silloin varmistetaan se, että se taikina ei ainakaan missään vaiheessa pääse kuivumaan. Jotkut myös sanoo, että jos tekee sähköuunilla, niin kannattaisi käyttää öljyä lähtökohtaisesti taikinassa, koska se antaa sille pizzalle paremman värin, mutta mä tykkään vaan itse voidella nämä tässä vaiheessa. Oikeastaan se johtuu myöskin vähän siitä, että mä en ole vielä löytänyt sellaista hyvää pizzaohjetta, mihin se öljy tulee sinne taikinan tekovaiheessa. Pari ohjetta mä oon kokeillut, mutta se on lähinnä pilannut ne pizzataikinat täysin, että ne on joutunut vaivaa sen sitko uudelleen siinä. Mikä ei ole sitten kyllä ollut hyvä juttu. Öljyä voi käyttää mitä haluaa, mutta mä itse tykkään käyttää tuo extra virgin oliiviöljyä. Toi Borgesio-merkki, ne on ihan hyvä, sitä saa kaikista marketeista. Vähän kallistahan se on perusrypsiöljyyn verrattuna, mutta suosittelen kyllä tuon käyttämistä. Sielläkin kun on öljytti, niin painetaan näin jokainen purkki kunnolla kiinni, että sitä ilmaa ei pääse missään vaiheessa tosiaan sinne sisälle tuolla jääkaapissa. Mä itse annan näitten nyt olla suurin piirtein semmosen 24 tuntia tuolla kylmässä. Sitä ennen mä annan olla noin puoli tuntia vielä tuossa lämpimässä ennen kuin mä siirrän ne sinne kylmään. Mutta tosiaan 24 tuntia kylmässä. Tuntia vai kaksi ennen paistoa mä otan ne tuohon lämpimään. Että ne on aika kylmiä siellä jääkaapissa muuten. Niitten pitää antaa lämmitä ennen työstöä. Mut hei, kiva kun katsoit tämän videon. Jos haluat lisää pizza-aiheisia tai ruoka-aiheisia videoita, kuten nähdään, miten se pizza paistetaan, niin laita peukku tai kommentti tälle videolle. Kiitos!